Korpi Forest ja Tauko Torstai tässä, tervehdys. Hei, meillä oli ilo ja kunnia olla tänään tai tällä viikolla mukana Turun yliopiston ja Mielenpäälle-hankkeen niin kuin tämmöisessä mielenterveysviikoilla. Ja siellä yhtenä teemana oli opiskelijoiden niin kuin jaksaminen. Ja mä pääsin sitten muutamia opiskelijoita niin kuin haastattelemaan siellä. Ja ehkä voisi niin kuin nostaa pari asiaa, mitkä sieltä niin kuin nousi tämmöisiksi niin kuin tavallaan yhteisiksi aiheiksi, niin oli, että tämä opiskelu on todella kuormittavaa, ja mikä ei sinänsä varmaan yllätä, mutta et kuitenkin. Ja toinen oli se, että ei oikein oltu niin kuin kiinnitetty huomiota niihin siihen tauottamiseen. Kun mä sitä puhuin, niin moni taisi, että kyllä mä kai tauotan. Mutta ei tavallaan niin kuin, oltu tietoisia siitä, että miten mä tauotan ja minkälaisia taukoja mä pidän. Niin, ehkä heitän sulle tähän tämmöiseksi niin kuin kyssäriksi, että tiedät sä, minkälaisia taukoja sä pidät ja miten paljon? Ei muuta. Tauko torstai kiittää. Moikka!